Kanssa. Nyt puhutaan säästä. Meillä on 2 viikkoa luonto ja ympäristö teemana. Ja nyt ensimmäiseksi mulla on tässä nyt vähän kysymyksiä. Muutama kysymys säästä tai vuoden ajoista. Mirahma, mitä on vuoden ajat? Meillä on miljo vuodenajat Suomessa. Ja. Kisa, kiva, talvi, syksy. Joo, syksy. Mikä on sun lempivuoden aika? Meillä on kaikkiaan on sama. Minä tykkään kaikki vuoden aikaista, mutta on paras kisalla. Miksi? Koska silloin kaikki poika on kasvi on vehreä kaikki paikka, myös kaikki ihmisiä menee ulos. Ja. Kaikki on vapaa, ei tarvitse paljon vaatteita, ei ole kylmä. Ja myös paljon töitä. Paljon töitä? Kyllä. Totta, sun alalla, sun ammatissa, joo, on paljon töitä. Onko se positiivinen asia? Kyllä, positiivinen asia. Joo, on paljon töitä. Kyllä, joo, se on ihan totta. On vihreää, on kasveja ja sitten Suomessa... Kaikki on kukkia. Joo, se on ihan totta. On kukkia ja on vihreää ja voi olla aika kaunista myös monessa paikassa, mutta myös talvella tietysti voi olla. Mutta se on vähän erilaista kuin... Jokainen opetajan talvella myös, koska on tuli satalunta, on ihana. Joo, se on ihanan näköistä. Ja. Jos ei ole sellaista loskalunta, tosi märkää lunta, niin kuin tässä kuvassa. Joo, kyllä. Hyvä. Ja juuri puhuin eilen parin ihmisen kanssa siitä, että varmaan siksi Suomessa kesä on ihana aika, koska talvella kaikki menevät sisälle omaan kotiin. He ovat siellä sisällä lämpimässä ja ei ole kontakteja. He ovat ihan hiljaa, ei puhu. Mutta kesällä ihmiset menevät ulos. Mirahmad, kysy Lusilta yksi kysymys tästä listasta. Joo. Ja nyt meillä on siis puhumassa täällä Lusille ja Bousra ja Lusy. Sanoks mä sua Lusiaksi? Haluatko Lusia? Joo, Lusia joo. Lusia, okei. Okay. Eli joo. Kysy Lusialta, niin ei mene sekaisin Lusillen kanssa. Kysy Lusialta. Kyllä, moi Lusi. Mikä on kaunin sailua sinulle? Mitä? Mikä on kaunin sailua sinulle? Mikä on kaunin? Tiedätkö, mikä on ilmiö? Joo. Onko se sää? Tai... Joo, tai se on fenomenon. Se on niin kuin ilmiö. Se voi olla sateenkaari, se voi olla revontulet, se voi olla lumisade, se voi olla auringonpaiste, mikä vaan. No se voi olla se lumisade. Joo, miksi? Koska mielestäni se on hauskoja, tai joo, mä siellä, on hauskoja, kun kastelee, kosteuta tai kastele, kun olimme ulkona. Joo, sä tykkäät. Joo. Vai tykkäätkö sä katsoa vai tykkäätkö sä fyysisesti mennä myös? Ei mennä kaselevaa. Joo, joo. On kaunis katsoa. Joo. Joo. Lusia, kysy Bousralta. Joo. Bousralta kysymys. Moi. Moi. Mm-hmm.
Miten kestä here, mä en näke näin hyvin, helettää? Alo? Joo, miten kestät helettää? Muistatko, Pousra, mikä on helle? Helle, en muista. Mikä se on? Kuinka monta astetta, Lucia, on helle? Muistatko? Se on 25. Joo. Joo, se on helle, se on niin kuuma. Jos on kuuma. Mutta minus. Ei minus, se on kuuma. Se on kuuma, joo, anteeksi. Joo. Hiili on kylmä. Joo, niin. Ja. Haluan kylmä. Kiitos. Voisitko kysyä uudelleen, koska mä en näin tämä kysymys? Joo, mä kysyn, että miten kestä hellittää? Se on kesällä. Anteeksi, mä en näin mitään. Mulla on ei se mitään, sä voit kuulla. How you survive, kun on tosi kuuma? Mitä sä teet konkreettisesti? Joo, okei. Kun on tosi kuuma, mieluummin jäätää kotona joskus, tai mene meren. Ja ottaa ja uida. Siinä on paljon. Juotko sä jotakin? Joo, ja juo vettä paljon. Pitää juo vettä paljon tai mehua. Tai syö hedelmää. Joo. Kaikki ne varmasti. Juotko sä kylmää vai kuumaa vettä? Kylmää vettä. Kylmää vettä. Bousra, sä voit kysyä Lucillelta. Joo, mä en tiedä mitä tapahtuu minun pohjimme, en näin mitään. Okei, no kysy säästä tai vuoden ajoista, joku kysymys. Ei ole pakko olla nämä, mitä meillä täällä on. Mitä sinä teket, kun on niin pakasta? Mä kävelen hitaasti. En tiedä, mä kävelen hitaasti kadulla. Vahvasti. Tukatko mene olos, kun on pakasta? Ei, koska se on vaarallista. Ja kolme vuotta sitten mä tuin kadulla. Mikä on tässä näin muista? Kaduin. Kolme vuotta sitten mä kaaduin. Teetkö patoksia ja suunnitelma saidin mukana? Kyllä. Jos meillä on auto, minä pitää katsoa netissä, että onko tänään satalunta tai satavettä tai pakasta. Jälkeen minä pitää suunnitelma minä matkaan tai e-matkaan. Jos minä menen matkustan,
Niin jos minä pitää katsoa kaikki asiat ensimmäinen. Jos se on tosi kylmä, ei tarvitse mennä matkustaan, koska jos minä menen matkustaan, jos minä ei ole mahdollista, jos minä olen ulkona, se on tosi varmallinen. Joo. Eli sä voit sanoa, että sää vaikuttaa. Kyllä, sää vaikuttaa ilmalle. Joo, sää vaikuttaa mun elämään tai mun suunnitelmiin. Joo. Kyllä. Sää vaikuttaa kaikki ihmisille. Kaikkiin ihmisiin. Joo. Ja mä vähän luulen, että Suomessa moni sanoo, että mä en jaksa kuunnella enää. Kaikki suomalaiset puhuu vaan säästä. Mutta se on varmasti meillä on se sellainen, koska se sää muuttuu niin paljon ja on 4 vuoden aikaa, niin se on sellainen. Siitä on ehkä. Ja se on neutraali. Se on turva. Nyt Suomessa on teknologia meni tosi. Joo. Eteenpäin tai kihettänyt. Joo. Ihmisiä tiedä, mikä millainen päivä huomenna. Kyllä. Ja oletko sä kuullut, Mirahmat, semmoisen, kun ihmiset voivat varustautua? Mikä tarkoittaa? Joo, sitä mä kysyn sinulta. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Ihmiset voivat varustautua. Onko se on varustautua? Tarkoittaa, että velvollisuus. No vähän sinne päin, mutta se tarkoittaa sitä, onko varautua. Varautua. Esimerkiksi, tiedätkö mikä on orava? Joo. Orava ennen talvea, se kerää paljon pähkinöitä. Joo. Häntä ja myös. Se varustautuu tai varautuu talveen. Kyllä, ihmisillä on myös varustautua hänen elämään. Kyllä. Hänen kyllä. Elämästä. Joo, eli sä, Mirahmat, varustaudut tai varaudut siihen, millainen mikä tapahtuu tulevaisuudessa. Joo, millainen keli on. Nyt mä kysyn tämän kysymyksen Lucialta. Lucia, tiedätkö sä, mitä tarkoittaa keli? Ilma, hyvä keli. Hyvä keli on, tai huono keli. Joo, onks hyvä keli tai onks huono keli, mutta kuka voi puhua tällä tavalla? Onko puhekieli? On, put mulle jotakin. Sä kerrot, mitä sä aiot tehdä nyt ensi viikon loppuna. Niin, mitä sä sanot? Hei Maria, halusiko mennä laskemaan mun kanssa? On tosi hyvä ilma ja on kiva laskea sun kanssa, mennä laskemaan sun kanssa. Joo, mennään vaan. Mutta eikö se ole aika kallista? Ei tarvitse mennä sitten toi kalliimpi paikka. Lähtön alueella myös on hyvä laskepaikka. Aha, okei. Okay. No sitten mennään. Mihin aikaan nähdään? Sano nyt kello 4, kun ei ole niin paljon ihmisiä. Voimme laskea rauhassa. Okei. Okay. Mennään kello 4. Lauantainako? Joo, lauantaina. Okei, okay. Nähdään kello 4. Missä me nähdään? Nähdään sitten torilla. Okei, okay, selvä. Nähdään kello 4 lauantaina torilla. Ja mennään siksi lauantaina 4 aikaan, koska ei ole niin paljon. Mä luulen itse asiassa, voi olla lauantaina aika paljon ihmisiä 4:ltä. Voi. Joo, kyllä. Okei. Okay. Sitten otetaan kiitoksia. Lucia Bousra, sulle tulee tällainen sää. Tässä on tämän näköinen sää. Nyt on kesä. Uh-huh. Ja sulla on idea, muistatko mikä on teltta?
delta? Delta. En. Mikä se on? Tent. Pieni talo metsässä. Ah, joo. Minä tiedän. Sä laitat sellaisen pienen teltan. Ja sulla on nyt idea lähteä. Ehkä lapset ja sinä, te lähdette yhdessä metsään telttaretkelle. Mitä sä puhut? Tämän näköinen sää. Joo. Puhun lapsen kanssa tai? Sä voit puhua, no sä saat itse päättää, puhutko lapselle vai puhutko minulle? Mä olen sun naapuri. Joo, okei, okay, joo. Minä suunnitelma, että huomenna lapset haluavat mennä metsään. Mutta ja tehdään telle. Mutta valitettavasti kun mä katson panan saa, se on niin sateinen. Ajattelen, en voi mennä huomenna. Tarvitsen vaihtapäivä voi olla ensi viikko. Miksi se sää on, siis onko se sateinen vain vai onko jotakin muuta probleemaa? Joo, se on sateinen. Mä katson, että se on sateinen ja siellä on morsku. Ja minusta ei kiva mennä metsään tamassa. Ei voi tällaisella säällä mennä, joo. Mä ajattelen myös, Suomessa on vähän tuollaista myrskyn näköistä. Aika rankka sade, ei oikein hyvä. Joo, kyllä. Täytyy vaihtaa päivää, ehkä sä menet ensi viikon loppuna vasta. Selvä, hyvä. Kiitoksia, Bousa. Ja Lusillelle tulee tällainen sää. Sä haluat lähteä lenkille ulos. En tiedä, kukas mä voisin olla. Olenko mä sun mies vai ystävä tai kenelle sä haluat puhua. Sä haluaisit lähteä ulos, mutta sulla on vähän frustraatio, koska sää on tämän näköinen. Mä puhun ystävän kanssa. Joo, okei. Okay. No ei. Olisi kiva nähdä, mutta sää on kamala, koska se saattaa olla tosi paljon vettä. Ja nyt en voi kävellä, vaan en muista. En voi kävellä. Miksi sä et voi kävellä? Pakosta. Se on vähän niin kuin voimaa. Mä en voi kävellä nyt, vaan uima. Joo, en voi kävellä, koska mun täytyy melkein uida. Joo. Mun täytyy melkein uida siellä, joo. Sä voit sanoa myös, että jos sulla on kengät, jos kengän sisälle menee vettä, niin kengät kastuvat. Okay. Tai sitten maa on märkä, kyllä. Joku näistä. Joo, hyvä. Kiitoksia. Mirahmad voitti lotossa hyvän sään. Nyt
voi olla, mä olen sun ystävä, tai täällä on sun ystäviä Lucia, Bousra, Elena, Lucille ja Alex, ja sä haluat tehdä jotain kivaa yhdessä, ja sää on tämän näköinen. Mitä sä sanot? Terve kaikille meidän ryhmät. Minä haluan mennä teidän kanssa juimalli. Minä eilen minä nähnyt, että paljon ihmisiä menevät uimaalle. Nyt on saan kuuma, ei ole tosi kylmä, aurinko on paistaa, on tosi hyvä. Haluan, että me haluaisin, että meillä olisi juhlapäivä huomenna lähellä rannalla. Sä voit sanoa ehkä suomeksi semmoinen sujuva tapa sanoa tämän saman, niin mä haluan pitää pienet juhlat. Joo, pieni juhla lähellä, lähellä rannalla. Joo, rannalla tai sitten rannan lähellä. Joo. Se on kiva, että teemme ruokaa yhdessä. Joo. Grillataanko? Joo, grillataan. Nautan lihaa. Joo, kyllä. On kiva tehdä ruokaa. Se on vähän niin kuin grillata tai sitten suomeksi me ei puhuta barbecue, mutta me sanotaan ehkä, että grillataan lihaa tai grillataan kasviksia. Joo. Kaikki sopii. Grillataan lihaa, joo. Joo, kyllä. Nyt kello on jo vähän yli puoli, mutta koska näyttää siltä, että täällä ei ole viimeisen ryhmän porukkaa, haluatteko te jatkaa vielä vähän aikaa? Joo, voidaan jatkaa ihan hyvin, jos ei ole tulossa muita. Niin täällä on vielä tilanteita. Tässä olisi Lucia. Onko sulla ollut joskus tällainen tilanne? Joo, Ingotalla. Kyllä, joka aamu nyt viime kuussa ja tässä kuussa. Sä olet lähdössä töihin ja sulla on hirveä kiire. Ja kuka on sun kanssa? Minun mieheni. Joo. Mitä sä puhut miehelle? Tästä tilanteesta. Mä olen kiire, mun täytyy mennä niin ajoissa töihin. Varmaan mä myöhästyn. Auta niin nopeasti, että mikä se nimi on? Skrapata. Ne auto, niin. Taas mä myöhästyn, mutta mä soitan töihin, että mä myöhästyn vähän aikaa. Joo. Eli, mikä se nimi on? Raspata? Joo, se voi olla, että skrapata. Joo. Raspata olisi sellainen, ehkä voi olla joku kangas tai sitten hevonen, niin hevosen hampaat. Joo. Hevosen hammaslääkäri raspaa. Joo. Mutta skrapata ikkuna, se on vähän samanlainen se raspata, mutta skrapata auto. Auta mua skrapaamaan auto. Joo. Mä myöhästyn. Sanoitko sä, että sun täytyy soittaa töihin, että sä olet vähän myöhässä? Joo. Joo. Onko sulle joskus käynyt niin? Ei, niin kun mä luulen, että kun mä jätän auton pihalla, kyllä mä luulen, että ei ole tuommoista. Sitten kun mä menen kauheasti, nopeasti ja näkevissä paikkaa vai? Joo, kyllä. Joo, mutta toi oli hyvä. Mulla on kiire, mun täytyy mennä ajoissa. Auta mua skrapaamaan auto. Mä melkein myöhästyn. Kyllä, hyvä. Kiitoksia. Bousra, sä saat hyvän sään. Sä olet kävelyllä ystävän kanssa. Ja tämän näköinen maisema on siellä. Mitä sä sanot
ystävää. Joo. Joo, se on rauhallinen paikka. Ja tosi hyvä saa, se on aurinkoinen, ei ole niin, ei ole kuuma, ei ole, ei ole kuuma. Ajattelen, että voi saada hyvä mieli tämä paikka. Hyvä paikka kalastamaan. Poussa, menetkö kalastaa? Mä en tiedä. En tiedä kalasta. Tuleeks Mirahmat isoja kaloja tästä paikasta? Haluan vain istua ja katsoa luontoa. Joo, maisema. Bousra, millainen järven pinta on tässä tämä? Mm-hmm. Mikä adjektiivi, mikä millainen sana? Järven pinta on. Kuka tietää? Levius tai korkea tai matala. Se voi olla, se järvi voi olla matala tai syvä. Se voi olla matala tai syvä, mutta mä tarkoitan sellainen calm. Joo, heti, joo. Ei liiku. Pintahalla. Joo. Tyyni, oletteko kuulleet? Tyyni. Ei tyyny, minkä päällä sä nukut, vaan tyyni. Tyyni. Voissa oli sama juttu, Meri. Tyyni. Kyllä, meri. Joo. Mm-hmm. Jos tuulee paljon, niin se meren pinta on, siellä on aaltoja. Paljon. On levoton, mutta sitten Suomessa järven pinta usein yöllä voi olla tosi tyyli. Sä voit katsoa, oma kuva näkyy siellä. Ole laineita, se on tyyni. Joo. Ja Bousra istuu siellä kaikessa rauhassa. Mirahmat kalastaa toisella rannalla. Kyllä, selvä. Hyvä, kiitoksia Bousra. Lusille, sä saat vielä, nyt on tämän näköinen sää ja tämän näköinen kuva. Ja, mitä tarkoittaa, tuossa lukee suksi. Ei luista. Suksi ei luista. Tiedätkö, mikä on suksi tai sukset? Ei. Joo, katsotaan sukset. Eli se on se instrumentti, mitä sä tarvitset. Ehtamon. Joo. Nämä on sukset ja sitten sauvat. Sukset ja sauvat. Ja nyt kun sä olet täällä, tämän nimi on latu. Se on hiihtolatu. Se on latu. Ja nyt jos on oikein sellainen märkä ilma, paljon vettä lumen sisällä, niin tämä latu on sellainen vahva kontakti. Kun sä hiihdät, niin se suksi ei mene eteenpäin. On vaikea hiihtää. Oletko Lusille joskus ollut hiihtämässä? Kun oli nuorempi. Joo, kun sä olit nuori. Joo. Muistatko, oliko vaikea hiihtää, jos oli vaikka +1 aste? Joo, oli vähän vaikea. Joo, se on, silloin puhutaan, että se on suojalumi ja se on ehkä, no laitetaan tähän vaikka 0 astetta. Ei noita, 0 astetta, niin silloin se on tosi raskas, tosi vaikea hiihtää. Ja suksi ei mene eteenpäin.
Mitä sä sanot? Mä olen ystävä. Voi ei, suksi ei luista. Ei oo. Nyt en halua ihtamassa. En halua ihtamaan. En halua hiihtää. Ja en halua ihtaa enää. Mihin sä haluat mennä? Kotiin. Takaisin. Joo, mennään takaisin kotiin. Joo, mä tarvitsen nyt vähän ehkä jotakin kaakaota. Sä saat ottaa yhden mielipiteen. Joku sääasia. Ei mua haita yhtä mitä kun se kun valitaan koko ajan säästä. Ei mitään, mulla ei mitään väliä. Valitatko sä itse säästä? Joo, kyllä. Minäkin valitan. Mua ei haittaa, vaikka he valittavat, koska mä itsekin valitan. Joo. Joo, okei. Mutta se on ehkä, ja mä luulen, että kaikki me tunnetaan joku sellainen ihminen, joka aina valittaa siitä. Joo, koska jos se on lämmin, valitamme, että on niin lämmin. Koko ajan välitän. Joo, sataa vettä, niin voi sataa vettä. Aurinko paistaa, voi paistaa aurinko. Niin, koko ajan. Kyllä. Hyvä, okei. Onks mirahmat? Joo, mikä tarkoittaa höpönhöpöä. Joo, tiedätkö mikä, tämä on tosi vaikea sana, ilmastonmuutos. Tiedätkö mitä tarkoittaa? Ilmastonmuutos tarkoittaa, että ilma tuli voittaa joka päivä tai joka... Se tarkoittaa isosti, koko globaalisti se, että sää lämpenee. Joo. Esimerkiksi 1,5 astetta koko maapallolla. Joo. Lämmin. Eli se on probleema. Koska kulin netti tai... Kyllä. Tämä ilmiö, tämä asia. Ja höpön höpö on sellainen... Ei totta. Mitä sä ajattelet? Minä ajattelen, että minä otan valitsin F. E, ahaa. F. Joo, kerro. Opitaja, ilmastonmuutos on happohopu. F. Sinä valitset F. No niin, kerro. Jos ihmisiä ei ole varovainen, ei ole varovainen, että mikä he käyttävät heidän elämässä, esimerkiksi muovi tai käytävät kasju tai vanhaa hautua tai likata aina puuta. Tai myös just kasvia on, jos rakentaa paikan tuli lisää joka päivä. Se on kaikki vaikuttaa ilmastonmuutos. Kyllä, ja silloin tämä tarkoittaa sitä, että sun mielestä se ei ole höpöhöpöä. Sä Joo. olet eri mieltä. Kyllä, jos se on varovainen. Jos ihmisiä on varovainen, tämä asia, että ei ole ongelma, jos ei ole varovainen, se on ok, joo. Kyllä, jälkeen pitkä aika ehkä tapahtuu jotakin maailmassa. Kyllä, joo, eli täytyy huolehtia siitä ilmastosta. Hyvä, kiitoksia. Entäs Bousra, onko sulla mielipide jostakin näistä asioista?
Mitä tarkoittaa gei parasiatskissa? Syötkö jäätelöä? Joo, minä syön. Syötkö kesällä, talvella, syksyllä, keväällä? Syötkö kuumalla vai kylmällä ilmalla? Kuumalla. Kuumalla. No niin. Eli mikä sää on hyvä syödä jätskiä? Ah, jätskesi on sama jäätelö. Jäätelöä, joo. Kerro sun mielipide. Joo, mieluummin syö jäätelö kesällä, koska se on niin kuuma ja kulma syön se. Mä tunnen vähän, olen kuuma, se on vähentä. Ja joskus, harvoin kun mä syön talvella tai syskyllä, koska se on herkullista ja joskus mä syön talvella. Joskus syöt myös talvella, eli se on ihan ok syödä myös talvella. Joo. Kyllä, mutta sä sanoit, että se vähän vie sitä kuumuutta pois. Jos on oikein kuuma ilma, niin kuumuus menee pois, kuuma ilma menee pois. Niin sä voit sanoa, että se viilentää. Se viilentää. Tulee vähän parempi olo, on vähän viileä olo. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Ja kiitos. Vielä Lusillelle viimeinen mielipide. Mikä on sun valinta? En tiedä. Mä annan sulle. Joo, mitä mieltä sä olet kumisaappaista? Tässä on tällaiset punaiset kumisaappaat. Sopiiko naisten käyttää kumisaappaita ja missä paikoissa? Ovatko ne kauhean näköiset sun mielestä? Onko sulla kumisaappaat? Joo, mulla on, mutta ne ovat punaisia. Ja, mutta se ne eivät ole kun se sataa vetää, vaan kun se sataa lunta. Ahaa, eli ne ei ole sellaiset syksysaappaat, vaan niissä on, onko niissä karvavuori sisällä? Joo. Joo, ne eivät ole vain kumisaappaat, vaan niissä on, onko lämmin vuori? Kyllä on. Joo. Vuori. Sama kuin takissa, jos sulla on paksu takki, niin siellä takin sisällä voi olla vuori. Silloin se on tosi lämmin takki. Joo. Voitko mennä kauppaan kumisaappaat jalassa? Ei. Se on vähän mä en tykkää
Joo, se ei ole. Mä ajattelen, että suomalaiset voivat mennä. Suomalaiset eivät ajattele, että ne ovat kauhean näköiset, mutta tosi monet muut sanovat, että ei voi mennä, ne ovat rumat kengät, ei saa mennä. Täytyy pukeutua kauniisti. Kyllä, hyvä. Hei, kiitoksia teille juttuhetkestä. Tuleeko teille vielä tässä lopussa? Haluatko kysyä jotakin sanaa? Voisitko mennä vähän meni eteenpäin? Eteenpäin? Vähän. Mihin kohtaan? Täällä. Joo. Mitä tarkoittaa? Kaunin suojaa. Suojaa. Missä se on? Suojautua. Tuossa, miten suojaudut? Mikä se on? Joo. Eli jos sä olet suojassa, niin sä olet vähän niin kuin turvassa tai protect. Sä olet niin kuin, sä huolehdit siitä, että jos on esimerkiksi miinus, mitähän se voisi olla, vaikka miinus 30 astetta pakkasta, niin joku sanoi, Lusille varmaan sanoi siitä, että se on vähän ehkä vaarallista mennä ulos. On vaikea hengittää tai jos sä et ole suojautunut. Se on vahingot, joo, varmaan. Niin. Miten sä, Mirahmat, suojaudut, kun sä menet kovalla pakkasella ulos? Kun olkoon on juuli 30 tai juuli... Joo, tai 40. Tai 40. Jos tuli lisä 50. No vaikka miinus 50. Miten sä suojaudut? Mitä sä teet? Pitää laittaa lisävaatit. Juu. Sä suojaudut. Sä laitat lämpimän pipon. Sulla on hanskat. Kaulahuivi monta kertaa tässä. Paksu takki. Paljon vaatteita. Sä suojaudut. Joo. Miten opitaja sanoo, kun sinä näytit oksi maisemajärvi? Joo. Kun ilma on tulinen tai sää on tulinen, joo, sinä voit sanoa, että järvi on haltussa, tai miten sinä voit sanoa? Mikä on? Järvi on haltussa. Haltu. Tiedätkö, mikä on haltu? Haltu. En tiedä. Minä lähetän sinulle. Lähetä. Halttu. En tiedä, mitä se tarkoittaa tässä kontekstissa. Tämä on myös järviasioita. Joo. Aalto. Joo, aallot. Joo. Ahaa. Niin, eli on... Joo, sä tarkoitat sitä, että on... Järvi on ensin tyyni. Joo. Järvi on tuuni, järvi on haltussa. Joo. Se on oikea. On, täytyy sanoa, että on aaltoja, on paljon aaltoja tai on aallokko. Järvi aallokko. On haltu. Joo. Ja haltussa tai haltulla. Ei voi sanoa, mutta jos on paljon aaltoja, niin voi olla aallokko. Aallokko. Okei. Mutta ei voi sanoa, että aallossa. Ei. Voi sanoa, että järvi on tyyni, tai on paljon aaltoja, tai on isot aallot, tai sitten on aallokko. Haltu on korkea, haltu on tunne. Joo, voi sanoa, aallot ovat korkeat. Ja sitten jos on taifuuni, tai sitten jos on esimerkiksi tsunami, niin sitten on yksi tosi iso aalto. Joo. Voi olla. Joo, kyllä. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.